Tää KH588 pitsikelekka on tämmönen. Ja nyt sitten tuota pitsikelekkaa käyttäessähän pitäisi olla ne jatkokiskot, mutta mulla ei niitä nyt ole. Mutta tällä koneella, kun tässä ei ole sitä ajastinnauhaa, niin ei ole niin vaarallista, vaikka niitä jatkokiskoja ei olisikaan, että voi liikuttaa kumpaakin kelekkaa yhtä aikaa tässä neula-alustalla. Ja ekana tämmönen yksinkertainen reikäkuvio, niin valikoidaan täältä nyt 1, 3, 5 ja 7 ja laitetaan nyt tuo sivuttaissiirto tuohon 5. Ja nyt käännetään kahvasta, jolloin nousee ne joka toinen neula sinne D-asentoon. Ja nyt mulla ei noussut reunaneula ja se on ihan hyvä, koska aina tuolta pitsikelekan vastakkaiselta puolelta täytyy reunimainen neula työntää takaisin tuonne P-asentoon, jos se sieltä nousee, koska kun se kelekalla liikutetaan, niin se siirtää sen silimukan aina sinne päin, minne se on menossa, sille viereiselle neulalle. Ja jos täältä nyt valikoituu reunaneula, niin se puottaa tyhjän päälle sen silimukan. Niin tehdään pitsikelekan kerros. Ja nyt ne siirtyy ne silimukat tuonne viereisille neuloille. Ja nyt kun ei ole mitään valikoituneena täältä, niin ne voidaan mennä pitsikelekalla takaisin. Ja sitten otetaan K-kelekka ja tehdään K-kelekalla kerrokset. Ja taas käännetään kahvasta. Ja tehdään pitsikelekan kerros. Ja toinen pitsikelekan kerros, kun mennään takaisin. Ja K-kelekan kerrokset. Ja nyt sitten tässä voidaan käyttää tuota sileän neuleen mallitilikkua, koska tuo pitsikelekka ei käytä lankaa, se tekee ainoastaan vain ne silimukan siirrot, että K-kelekka tekee sitten ne kerrokset.